No niin, näin. Hyvä päivä täällä supennas. Täällä me täällä taas. Täällä me taas tielistii täällä taas tänään. Täällä me se pikaruokia täällä on. Täällä ne Suomessa on. Ensimmäisenä täällä Burger King. Itse mä tykkään näistä todella paljon. Mun mielestä siellä on hyviä burgereita on. Mä otan tämän A-tieriin. Sitten Lafabas. Itse mä en ole täällä koskaan käynyt tämmöisessä. French Burgerissa mä en ole koskaan käynyt. Sitten tää Hesburgeri. Mun mielestä Burger King on vähän parempi kuin Hesburgeri. Mun mielestä vaan Burger King on vähän parempi. Sitten täällä Pizza Huntti. Niin siellä on hyvä pizzojona. On ehkä se muutama kyllä käynyt mun elämän aikana. On ja ok. Heidän kotipizza. Se on todella hyvä tykkäinen. Itse mäkin tykkään niistä aika paljon. Mäkin siellä hyvin pizzoja. Sitten yksi mun lempari, josta sai hampurilaisia on McDonald's. Itse mä tykkään siitä, että mä näkee itene. Tai nästieriini. Sitten ollaan noin kituburgeri. Sielläkin mä näin kellon käynyt oli. Siellä ei ok oli. Mun mielestä oli hyvin. Sama taso on yhdessä burgeri. Sitten Raksbuffisissa mä en oo koskaan käynyt. Sitten Ruusissa mäkin mä oon käynyt muutama kellon. Mun mielestä siellä oli ihan hyvä oli. Itse mä en ole kertaakaan tuo käynyt syömässä appista. En ole kertaakaan käynyt mun elämän aikana käynyt syömässä. Täällä Taco Belli. Mun mielestä sielläkin mä oon käynyt muutaman kerran elämän aikana. Oli se hyvää. Ja siitä tässä olevassa. Myöskään mä en ole koskaan käynyt. Joo, tässä on mun tielisti. Täällä on parain tuolla huonoinen. Joo, tämmönen tielisti tällä kertaa. Näin on muuta näin. Täysi tykkäsitte. Joo, ne taas seuraavassa ei saattaa olla. Joo, ne taas seuraavassa videossa. Kiitos ja moi, ne taas seuraavassa videossa. Moikka!